No niin, se olisi kesäkuu, juhannukset on vietetty ja iso osa ihmisistä onkin sitten jo kesälomilla, mutta kuukauden romu on ja pysyy edelleen. Lähdetäänpä kurkkimaan mitä löytyy. Tiesittehän te muuten, että me otetaan täällä näitä puhelimia, tabletteja ja läppäreitäkin vastaan. Ja nämähän menee meillä sähkötarvikkeena. Jaa. Tää on jäänyt päälle. Mitä? Otatteko vastaan kuparia, kaapelia, messinkiron? Otetaan. Miten voin tuoda teille metalliromua? Tulkaa portista sisälle, niin palvellaan. Nyt tulee, voi vitsi, nyt tulee jo puheluakin. Jo, Reteko Aaltonen. Joo, kyllä me täällä ollaan. Ei muuta kuin tervetuloa. Ootapa hetki, mulla tulee justiinsa toinen puhelu. Ihan hetki. Haloja. Joo, juu, kyllä. Mielelläänkin. Joo, mulla tulee nyt kyllä niin kiireellinen puhelu, että on pakko ottaa. Joo, hei. Juu, kyllä, joo. Joo, kyllä se käy. Kyllä se. Tervetuloa. Joo, on kyllä niin loman tarpeessa jo, että terve. Sellaista sitten tässä kuussa. Katsotaan mitä ensi kuu tuo tullessaan. Mutta muistutuksena Turku ja Kajaani on lomalla 19.7. asti. Kaikki muut pisteet toimii aivan normaalisti.